Illan kolmas lähtö, lähtöauto on liikkeellä. Montteli raviratsastus, lähtö ryhmäeläimiversiolle 2120 metriä. Kaikki 10 valjakkoa, lähtöauto on siivekkeiden taakse, lähtökäsiohjelman mukainen, runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään ennen lähtölinjaa ja hieman muisto 10 question mark me kärkeen pyyhältää puorastaan 2 Van Kronos. Ulkoa hyvin matkaa myös 6 Social Network. Seuraavana karteeseen 4 Luxurious Lord. Toista rataa pitkin sisäpuolellaan 3 T-Rex. Kolmatta jää kiertämään karteessa 9 Valiant Dream. Sisärataa pitkin 4. 1 Special Envoy. Valiant Dream löytää nyt paikan 3. ulkoa. Sieltä pari jonosta, kun takasuoralla täyteen samalla ja avaus puolikas. Se täyttyy aikaan 10,8. Keulassa hurjastelee Montte lähdössä 2 Van Kronos. Ja sen takana tulee lähimpänä 6 Social Network. Tästä kaksikosta hieman väliä sisärataa seuraavana 3 T-Rex. Toista rataa puolestaan taivaltaa. Ensimmäisenä 4 Luxurious Lord. Tullaan etusuoralle. Sinne porukan johdattaa 2 Van Kronos, pitänyt reipasta vauhtia alkumatkalla. Kolmatta kiertelee tällä hetkellä eteenpäin 5 Tell Me a Story, 1000 metriä 13.5. 6 Social Network seuraa lähinnä johtavaa. Sitten tulevat 3 T-Rex, 4 Luxurious Lord rinnakkain, 7 Nitro Diablo on Luxurious Lordin takana, 3.5 Tell Me a Story ja 9 Valiant Dream, kun mennään kaarteeseen ja reilut 800 metriä matkaa maaliin. Sisällä 4. 1 Special Envoy, sitten tulevat 8 Heath Felix ja 10 Question Mark Me päättäen porukan, kun 5 Tell Me a Story kiertynyt toiselle ensimmäiseksi, 4 Luxurious Lord väsyy ja toista rataa nyt toisena 7 Nitro Diablo, 3. väliaika, edelleen Van Kronoksen nimiin 16.8. 6 Social Network seuraa, 5 Tell Me a Story tulee toista rataa ensimmäisenä, 3. jälleen 9 Valiant Dream, se ohittaa numero 7 Nitro Diablo, sisällään 3 T-Rex, sitten parantelee asemia siellä keskijoukoissa 8 Heath Felix, ulkopuolella on 10 Question Mark, Mitun liikkuvat tällä hetkellä oikein hyvää vauhtia, mutta kärki on vielä kaukana, kärjessä jolla numerolla 2 Van Kronos edessä loppusuora, 6 Social Network on sisällä toisena, toista 5 Tell Me a Story ulkoa tulevat Valiant Dream, Heath Felix ja Question Mark Me, mutta alusta saakka kovaa vetänyt 2 Van Kronos on aivan murskaava. 9 Valiant Dream tekee hyvän loppuvedon, nousee kakkoseksi. 5 Tell Me a Story laukkaa kolmannelta sieltä näin 3. 3 T-Rex, mutta voittaja on numero 2 Van Kronos. Päätös. Puolikas tultiin aikaan 16.0, neljännen lähdön esittelyyn aikaa reilut 10 minuuttia. Numero 5 Tell Me a Story hylättiin loppusuoran laukasta. Voittajaksi vahvistetaan 2 Van Kronos, Pia-Maria Moilanen ajalla 14.9.
esittäytymään saapumassa kolmannen lähdön voittajana vakuuttavan keulasolon päätteeksi 2-1 Kronos. Stable Happy Teeth Pirkkalasta omistaa Hannu Korpi valmentaa ja Pia-Maria Moilanen ohjasti voiton ajalla 14,9. Se on vaan Kronokselle jo toinen monttelähdön ykkössija Vermo Areenalta tälle vuodelle. Oikein lämpimät onnittelut. Vanha Kronoksen on kasvattanut Alev Kronos, SRL Sok ja Agrigola. Tässä onkin harvinainen tiimi, nimittäin sekä hevonen, ohjastaja että valmentaja ovat urallaan pystyneet voittamaan monttelähdön. Hannu Korpi nimittäin myös ohjastajana on Monte kisan täällä Vermossa kauan sitten nimensä vienyt, ja ettei olisi jossain muuallakin montteja voittanut, mutta häneltäkin tämä laji sujuu. Toki antaa sitten näissä kovissa kisoissa lajin eksperttien hypätä hevostensa kyytiin, ja aika usein tuloksena on sitten hyvä lopputulos, kuten tänäänkin Van Kronoksen kanssa etukäteen jo mies odotti menestystä, ja sellaista saatiin koko matkan johdon jälkeen. Pia-Maria Moilanen ansaitsee onnittelut monttelähdön voitosta. Kiitos paljon. Oliko hevonen menosellaan tänään? No oli se jonkin verran, että rauhallinen se on tuossa ennen lähtöä, mutta kyllä se sitten lähtee aika liukkaasti tuosta auton takaa. Ja stuumit ensimmäisen kierroksen jälkeen? No mä kattelin, että oli kyllä aika vauhdikas toi eka 500, että olisi voinut ehkä himmatakin vähän sen, mutta ei se näköjään haitannut, että reippaasti mentiin, mutta niin se kuuluukin. Joo, ei mitään hätää, maali surulla. No ei oikeastaan, että ehkä itse hätäilin vähän ja avasin noin, tai laskin laput vielä, mutta ei olisi varmaan edes tarvinnut. Voisi kuvitella, että menee aika kovaa Montessa mailin kesällä. No joo, siltä se vähän vaikuttaa, että tuommoinen iso ja raamikas hevonen, niin se kyllä, se kun lataa, niin kyllä se maili menee aika kovaa. Mitä Pia muuten kuuluu? Hyvä kuuluu, ei mitään ihmeellistä harrastellessa. Aina silloin tällöin kilpaa ajellessa, ja niin kuin viimeksi puhuttiin, niin tähän lajiin ihan totisesti aiot satsata. No joo, ihan tosissaan, että kyllä mä mielellään näitä ajelen milloin missäkin, ja onneksi on silleen joustava työ, että pystyy, että harvoin tarvii kyllä sanoa ei. Mites omat hevostauhut, onko sinulla omaa monttehevosta kotona? No ei ole silleen tällä hetkellä, että et toki meillä on monitoimitohtori kotona, jolla voi mennä kärryllä ja montessa, mutta ei ole semmoista, millä niinku ihan satsataan, että semmoista ei ole tällä hetkellä. No niin, kilva ajo sujuu, lämpimät onnittelut jälleen Vermon ykkösestä. Kiitos paljon. Hannu Korpi, enhän ole väärässä, jos sanon, että olet voittanut ohjastajana monttelähdön. Ja monta. Monta. Seitsemän monttelähtöä, 3 voittoa, että tiedän kyllä, millaista olla Basire. Okei, no sinähän se ekspertti tässä lajissa sitten olet. No joo, kyllä se paino on pudottu, hiihtänyt paljon, että en tiedä, vaikka jos kokeilisinkin vielä, että, mutta ehkä nyt en vielä ihan näillä lumilla. Ratsastatko muuten koskaan kotona hevosilla ihan treenimuotona? No ei sitä, toissa viikolla käytiin ratsullekin tekemässä, että tota välillä, mutta ehkä vähän, jatkossa ehkä vähän enemmänkin, että ehkä. Van Kronos meni niin kuin piti. Ennakkokommenteissa olit hyvin luottavainen ja lopputulos täydellinen. Joo, se on nyt koko ajan parantanut. Se on vähän niin kuin New Further, että uudesti syntynyt. Ja kyllä se ihan vakava tavoite on elitloppet viikonlopulla monta lähtöä. Ei mahdollisesti tuolla hevosella tähdätään. Katsotaan. Joo, siellä mennään mailia, ja siihenhän tämän hevosen ominaisuudet sopivat. No mä luulen, että se menee sen mailin ja voi mennä sen 11 pintaan. Ja semmoista, että se riippuu vähän lähtöpaikasta, mutta ei tämä nyt, tämä on koko ajan parantanut ja päässyt se metkusta vähän selville. Oletko muuten itse mukana nykyään hevosen omistajaporukassa? Joo, itse asiassa me ostettiin se tämän Super Topazin omistajan kanssa yksi hammaslääkäri. Siitä tuleekin tämä hevosen omistajan nimi, iloiset hampaat. Stable Happy Teeth. Joo, terveisiä Pekalle vaan sinne euroa. Ja sitten serkkupoika tuli sitten. Tuliko se ennen ekaa tarttia vai 4 hengen porukka meitä on siinä. No niin, onnea koko porukalle. Nyt hampaita naurattaa. Joo, kyllä. Kiitos. Hannu Korpi, Pia-Maria Moilanen ja Van Kronos, kolmannen lähdön monttelähdön sankari tänään Vermossa. Tulojärjestys kolmannessa lähdössä 2 Van Kronos, 9 Valiant Dream, 3 T-Rex, 293.
Ilta etenee ja tunnelma nousee. Hieno esitys nähtiin Ravien kolmannessa lähdössä. Koko matkan, voidaan sanoa, keula soolon jälkeen karkasi vastustajiltaan tässä kunniakierrokselle ampaiseva Van Kronos, 8-vuotias Timokon poika, Stable Happy Teeth Pirkkalasta omistaa. Hannu Korpi on iloinen valmentaja, joka Van Kronosta treenaa, ja Pia-Maria Moilanen puolestaan ohjasti tämän ykkössijan. Pia-Maria on loistavasti pärjännyt Montessa tässä viimeisen, sanotaan, parin kolmen vuoden aikana, ja tulee varmasti entistä enemmän ykkössijoja ohjastamaan. Hieno näyte hänen taidoistaan oli tämäkin Van Kronoksen voitto. Onnea vaan! Toto tuloksiin lähdöstä 3, voittaja 2 Van Kronos, Pia-Maria Moilanen kertoo.